Harrastatko sä liikuntaa? Miksi? Tai miksi sä et harrasta liikuntaa? Mä ajattelin ihan kohta lähteä kävelylle. Tuolla ulkona on tosi kaunis ilma ja mä yleensä melkein joka päivä käyn kävelyllä. Mä sanon, että mä käyn lenkillä. Mä käyn lenkillä tai mä käyn kävelyllä. Käytkö sä usein kävelyllä tai lenkillä? Missä sä käyt lenkillä? Kuinka pitkän lenkin sä teet ja kenen kanssa sä käyt kävelyllä? Miksi? Miksi sä käyt kävelyllä tai lenkillä? No, kaikille ei sovi samanlainen liikunta. Mä itse tykkään tanssia tai ratsastaa. Mä tykkäisin myös juosta, mutta mun polvet ei enää tykkää siitä, että mä juoksen, niin mun on pakko kävellä. Mutta mä tykkään mennä nopeasti eteenpäin. Mä käyn myös kuntosalilla, mutta mä en ihan hirveän paljon tykkää siitä. Mä vaan käyn siellä, koska se on ihan hyvä lihaksille ja terveydelle. Mutta parhaiten mulle sopii sellainen liikunta, että mä menen ulos, ehkä kävelen metsässä tai sitten voi olla, että ratsastan hevosella metsässä. No, mitkä asiat sulle on tärkeitä, kun sä valitset jonkun liikuntapaikan, esimerkiksi kuntosali? Onko tärkeää, että hinta ei ole korkea? Onko tärkeää, että siellä käy kiva porukka? On hyvä musiikki? Ehkä siellä on infrapunasauna tai joku muu hyvät suihkut, uudet laitteet. Tai siellä käy tosi vähän ihmisiä, sä saat kaikessa rauhassa käydä. Ainakin nyt korona-aikana, jos kuntosalilla siellä on paljon desinfiointiainetta, sä peset hyvin kuntosalilaitteet sen jälkeen. On hyvä, jos ei ole paljon ihmisiä samaan aikaan. Mitä liikuntapaikkoja sä tiedät sun kaupungissa? Onko paljon sellaisia paikkoja, jossa voi esimerkiksi kuntoilla, lenkkipolkuja, ehkä kuntosaleja, tanssipaikkoja, koripallo, lentopallo, suomalainen laji pesäpallo? Mikä on sun laji? Mitä liikuntapaikkoja sun kaupungissa on? Onko esimerkiksi jäähalli, jalkapallokenttä? Mitä sun kaupungissa on? Mitä varusteita sä tarvitset, kun sä kuntoilet? Hyvät vaatteet, hyvät lenkkitossut, lenkkikengät. Ehkä jos pelaat, täytyy olla pallo. Mitä urheiluvälineitä sä tarvitset? Ovatko ne kalliita? Tarvitsetko paljon rahaa, että sä voit harrastaa jotakin? Mitä liikunta ja urheilu sulle antaa? Onko se sulle tärkeää vai